Miikan kotistudiolta. Heippa Tirallaa tällä kertaa ulkostudiosta. On sen verran hieno tuo keli, että mä puhun kameralle täällä ulkona. Täällä tota aurinko paistelee, moottoritie. Tuolla takana saattaa vähän pitää meteliä, mutta ei se häiritä. Täällä on vaatteet, ulkovaatteet. Tässä ainakin on mahdollisesti ne, mitä Finlandia-maratonilla tuossa reilu viikon päästä, kun toimii siinä kärkipyöräilijänä, niin pistän tämän takin päälle ja tällä pyörällä pyöräilen. Siinä tosiaan maratonareitten edellä on useasti ennenkin sen tehnyt. Ja en nyt muista monta kertaa, jopa 3 kertaa, niin nyt sitten taas viikon päästä perjantaina sitten on sama suunnitelma tehdä. Että tänään Markku Koistisen kanssa IKU toiminnanjohtajan kanssa sovittiin, että toimin kärkipyöräilijänä. Olen myös usein sitä reittiä ollut merkitsemässä, juoksureittiä, mutta myös nyt sitten purkamassa on ollut on viime kerralla ainakin. Ja varmaan tällä kerralla tänä vuonna myös sitä purkuhommaa teen. Se mistä ajattelin pari sanaa puhua kameralle, niin on tuosta valon kympistä. Valon kymppihän on perjantaina juostava 10 kilometrin kilpailu. Se on välillä ollut 1/4 maraton johtuen siitä, että maraton on ollut 4 kierroksena ja sitten se 1/4 siitä on 10.5, mikä ei ihan kymppi. Olen sitä juossut ja kymppiä jonkin verran. Maratonin on nyt 4 kertaa juossut ja itse asiassa taas Finlandia maratonin yhteydessä näissä maratoni ei tänään, vaan oliko ensi vuonna jopa, niin se on taas maratoni vuosi sitten tiedossa. Tänä vuonna sitten tosiaan on se kymppi perjantaina ja lauantaina sitten toimitsijan hommia. Tuossa otin vähän selvää noista aikaisemmista juoksuista, mitä on juossut, niin niistä ajattelin lukasta. IK:n sivuilta löytyy tilastoja. Top 10 vuosilta 2015-2022. Henri Manninen on kärjessä 30-53 vuodelta 2016. Antti Ihalonen kakkonen 31-12 2019 ajalla. Miika Takala kolmas 31-43 2015 vuodelta. Teemu Toivonen neljäs 31-58 2016 vuodelta. Ari-Pekka Lassila 5. 31-59 vuonna 2019. Björn Sandler 32-12 vuonna 2019. Henno Havenga Helsinki Half Marathon RSA eli Etelä-Afrikka varmaan 32-43 vuonna 2017. Kevin Sandler 33 tasan 2018. Matt Fox eli Matti Kettu monille tuttu australialainen, ollut 30 2017. Will Critchley, Kanada, 33.19. Eli nämä on miesten top 10 tällä kympin matkalla. Sitten tosiaan kun on ollut se varttimaraton monena vuonna, niin tässä kärjessä on Jaakko Nieminen, 33.08. 2020. Timo Valkonen, 36.47. 21 vuonna. Anton Koivisto 37-28 vuodelta 2021. Mikko Marjomaa 38-18 2020. Harri Hokkanen 39-22 21 vuodelta. Petteri Ahonen Vaivasken Kuohu 39-41. Marko Luomi 40-01. Tarkko Kauppinen 40-05. Veli-Pekka Ronkainen 40-29 ja Kimmo Kammonen 41-09. Eli tämä on se varttimaraton 10.5. Ajattelin vähän niitä osallistumia, milloin itse on mitäkin juossut ja löysin tuloksista ainakin tuon 2015 vuoden. Silloin tosiaan voitin. Reittihän on vähän vaihdellut. Välillä se on ollut 2 kertaa niin sanottu pikkukierros, eli Alban sillan kautta ja Kuokkalan sillan kautta sinne lähtöalueelle 2 kierroksena. Siinä on huonoa se
kuokkana sellainen nousu, jyrkkä serpentiini nousu, niin se hidastaa, vaikuttaa loppuaikaan. Kuitenkin niin, että meni 31-42 jopa 2015 vuonna itsellä, että ihan hyvin kulki. Finlandia maratonihan lähtee illalla 8 maissa, silloin rupeaa hämärtämään. Maaliintulo on melko lailla pimeällä. Silloin tunnelmaa on valaistusta reitin varrella, mutta myös maalialueella jopa tämmöistä liekkishouta ja tämmöistä, niin kuin tuossa alkuvideolla näitte, niin on tunnelmaa luomassa. Ja silloin 2015 kun voitin, niin Will Kritsby 2, Jukka Rahkonen 3. 2016 oli kova tykki, Henri Manninen mukana, veti 30-52, joka on se reittiennätys. Sitten oli Teemu Toivonen 31-58 ja itse olin 3. 32-36. Silloin tosiaan oli sitten se nykyinen reitti, eli menee sinne Alballe, kiertää siellä vähän yliopiston takaa, sitten menee sinne Jyväsjärven kärkipäähän, tekee semmoisen leikkauksen, tai siis lenkin oikeastaan palaa sitten Albasillan kautta takaisin. Melkein samaa juostavaa reittiä, eli siellä pyörätiellä kahden suuntaista liikennettä jonkin verran. Ja kahtena kierroksena kanssa se vitonen. Niin, se oli 2015 vuonna ilmeisesti. 16 vuonna ja myös 2018, jolloin itse olin kans mukana. Silloin Ihamäen Antti voitti 32.08. Mä olin kakkonen 32.21. Kevin Sander sitten kolmas 33.00. Sitten olin Antti Lyttinen 32.42. Siinä kisassa mukana. Sitten nämä on tosiaan valonkympin muutamat kisatulokset, ajattelin, että kaivan tuosta esiin. Lähinnä sitä silmällä pitää, että perjantaina on taas valonkymppi. Ja olisi hyvä kova tavoite tuo 3-2 alkune saada juostua. Niimisen Jaakko tulee. Saa nähdä, tuleeko Nummelan Arin valmennettavia. Tuleeko jopa Antti Ihamäki juoksemaan sinne Jyväskyläläisessä. Jos videon katsot, niin ei muuta kuin nokka Jyväskylää ensi perjantaina valonkympille. Ja tällainen pieni päivitys tästä tulevasta valonkympistä ja sitten tulevasta toimitsijan urakasta. Eli siellä on toimitsijan hommia varmaan tarjolla, vielä pääsee mukaan, jos on kiinnostusta. Kannustamaan kannattaa tulla ilman muuta. Tällä pyörällä, kärkipyörällä toimin maratonille, puolimaratonille. Oliko siinä Juuso Rainio muistaakseni ilmoittautunut, vanha mestarijuoksija. Ja onhan siellä sitten se maraton viestiä, sitten tämä koululaisten juoksukisa, olisiko 4000 juoksua jopa, niin se on sitten perjantai-aamupäivällä näiden lisäksi. Muistan, että oliko vielä jopa 5 kilometrin kisa tai joku muu vielä matkavaihtoehtona tarjolla Finlandia maratonilla tänä vuonna. Laitan tähän vanhoja vähän kuvia ja alussa oli tämmöinen netistä YouTubesta otettu tämmöinen video lämmittelynä tähän ja näillä mennään ja tosiaan hyvät päivän jatkot ja videon tekoon ja tosiaan niin Finlandia maratoni viikon päästä toivotaan ihan yhtä hyvässä kielissä kuin tänäänkin olisi niin perjantaina ja lauantaina sitten juoksut tosiaan viikon päästä. Morjesta ja peukkoa jos tykkäsit taas videosta.